Tervetuloa tämän videon pariin. Meikäläinen on Timo ja tänään me ajetaan Tupurin lähimettissä maastopyörällä sekä testaillaan uutta DJ Neo Dronea, miten se pystyy meitä seuraamaan metsässä. Mutta ennen käydään ottaa toi pyörä orrelta alas, koska siitä on yli vuosi aikaa, kun silloin viimeksi ajettu. Katsotaan vähän, että onko litkut vielä juoksevina renkaissa. Ei muuta kuin autotalliin. No niin, siitä on yli vuosi aikaa, kun mä oon viimeksi ajanut maastossa ja nappasin ton pyörän tuolta alas. Siinä on edelleen vanhat litkut sisällä, niin ajattelin ensin katsoa, että miten litkut näyttää noissa renkaissa ennen kuin lähdetään ajamaan. Ja muutenkin tsekataan, että pyörä on kondiksessa. Katsotaan, miten ne litkut näyttää. Noniin, katsotaan miltä näyttää, kun litkut on ollut vuoden renkaassa niin, että sille ei ole ajettu metriäkään. Edelleen ihan käyttökelpoista kamaa, mutta sitä on vaan aika vähän. Joten ehkä pitänee molempiin renkaihin vähän lisätä nestettä. Joo, niin kuin näkyy, litkut on suurin piirtein käyttökelpoiset. Sinänsä sitä vaan on aika vähän siellä, joten ei muuta kuin lisätään litkua ja laitetaan renkaat paikoille. Mulla on tätä Orange Sealin tämmöstä litkua, mitä mä oon käyttänyt molemmissa sekä maastopyörässä että gravelpyörässä. Löytynyt tuosta paikallisesta pyöräliikkeestä aina ja toiminut erittäin hyvin. Ja niin kuin näkyy, niin siellä se on vielä ihan sinänsä käyttökelpoisen näköistä. Nyt mä kokeilen kyllä lisää sitä suoraan tästä ja laittaa renkaan takaisin paikalleen, niin katsotaan kuinka meidän käy. Ja sitten pumppu jostain. Pumppu löydetty. Tää on kylläkin tämmönen Prismasta ostettu niin sanottu halpis Jupiteri, mutta toistaiseksi täällä on tämmöiset autotallihommat onnistunut ihan hyvin. Katsotaan kun meidän käy. Ja nämä on kyllä aika hyvin noussut aina vanteelle. Ihan pelkästään tämän kanssa. Sinne jo napsuu. Oho. Sehän meni hyvin. Katsotaan sitten noin myöhemmin tarkemmin noin rengaspaineet kohilleen. Laitetaan eka renkaat paikalle. Nyt voisi vielä tsekkaa, että paineet on kohillaan täällä Svalpen mittarilla. No niin, vielä ketjujen rasvaus ja käydään vähän testaa tuossa. Semmonen piti vielä sanoa, että nyt kun ollaan helmikuussa, reilu viikko eletty helmikuuta, niin normaalisti mulla olisi nämä piikkisiä nastarenkaat alla, mutta nyt niille ei ole tarvetta, koska tässä ei ole käytännössä ollenkaan jäätä, ihan muutamissa kohdissa vaan. Ja lunta ei ole myöskään ollenkaan, että sinänsä jännä talvi ja pikku pakkanen, niin siellä on kuivaa ja me pärjätään noilla renkailla varmaan just. Noniin, vaikuttaa, että pyörä on ihan kunnossa. Hyvä, ei muuta kuin ajokamat päälle ja lenkille.
ensimmäistä kertaa yli vuoteen maastopyörälenkillä ja hyvältä ja hauskalta tuntuu edelleen. Se, minkä takia en ole ollut yli vuoteen maastopyörälenkillä, johtuu tietysti noista akilleshänteen ongelmista, mistä voi löytää vähän kattavampaa tietoa noista kanavan muista videoista. Ja siinä on käyty vähän sitä akilleshänne vahinkoa läpi sitten enemmän. Nyt lähdettiin tänne ja lähdettiin ihan kotiovet liikkeelle tähän omiin lähimettiin. Ja nämä on kyllä sinänsä tosi hyvät nämä lähimetät, koska tästä pystyy aika hyvin vetämään semmoisen melkein, mitä mä veikkaisin, noin 20 kilsa lenkin ilman, että tarvii juurikaan ajaa samoin polkuja uudestaan, mikä on tosi kiva, että saa paljon variaatioa myös niihin lenkkeihin. Ja tässä on vähän kallioa ja mäkeä ja kyllä tuolta jotain roppeja ja muitakin löytyy, jos semmosista tykkää. Ja semmoista enemmän flow-pätkää ja enemmän juurakkoa, vähän kaikkea löytyy tästä lähimettästä, niin se on sinänsä ihan kiva. Myös tuosta ihan melkein omalta takapihan löytyy noin Tupurin, milläs nimellä se kulkee, Tupurin Bike Park. Olisiko se ollut sillä nimellä? No mä pistän tuohon noin, millä nimellä se löytyy, jos sitä googlettelee. Mutta siellä on sitten tehty semmoisia merkittyjä reittejä, mitkä on enemmän semmoisia alamäkipainotteisia. Siellä on pikkusen noin jo lahonnut noin opastetaulut. Ne on hiukan vanhoja, mutta ne kaikki reitit löytyy esimerkiksi Trail Mapista. Sinne ne on kaikki merkattu. Ja laitetaan siitä vaikka esimerkki tähän myös. Mutta joo, Trail Mapiin on myös kaikki merkattu, ne näkyy nyt tässä. Voidaan vaikka ajaa lopuksi yksi niistä pätkistä loppuun ja kokeilla vähän miten menee. Se on tosi hienoa, että omassa lähimettässä löytyy näin paljon polkuja ja Suomessa on joka miehen tai jokaisen oikeudet, minkä turvin voi liikkua pyörällä ja kävellä maastossa. Niin voisi sanoa jopa, tai siis melko vapaasti, siis tosi vapaasti. Kuuntelin just tuossa työmatkalta Jyväskylästä kotiin ajaessa Kuraläpän tuoreemman podcast-jakson. Ja siinä oli haastateltavana Henri Lukinmaa, joka oli muuttanut Sveitsiin ja siinä vähän puhuttiin niistä Keski-Euroopan pyöräilymahdollisuuksista. Ja siellä on kaikennäköisiä tietysti bike-parkkeja ja aika jyrkiäkin semmoisia ja muuta, mutta tällainen niin kuin lähimetsässä pyöräily ei ollenkaan itsestäänselvyys, että sä voit liikkua lähimettässä samaan tapaan kuin Suomessa voi. Ja sitten niissäkin paikoissa, missä taas voi liikkua siellä metsässä, niin siellä on niin paljon sitä porukkaa, että periaatteessa pyörällä on melkein mahdoton mahtua edes sinne joukkoon, joten sekin vie siitä vähän sitä iloa. Et sinänsä saa olla tosi kiitollinen, että Suomessa on näin paljon hienoja metsiä ja polkuja ja muita, missä saa tosi vapaasti liikkuu. Toinen juttu, mitä mä ajattelin nyt vähän testailla tässä kun ollaan tässä mettässä, niin vähän aikaa tuli hankittua tämmönen DJI Neo. Tosi pieni, melkein taskuun menevä drone. Ja tämä pystyy aika hyvin, se pystyy laittamaan tosta vaan ilmaa ja sitten se lähtee suoraan seuraamaan. Ei tarvitse kaivaa mitään kauko-ohjaimia tai muita esille, vaan sen saa tosi nopeasti ilmaa ja seuraamaan. Niin ajattelin kokeilla, miten se toimii tässä mettässä tämän maastopyörän kanssa. No niin, let's go. Ei siinä se jäi. Vielä tulee. Tulee sittenkin. Katsotaan, pysyykö se perässä.
Kuulostaa siltä ainakin, että vielä on perässä. Aika hyvin. Aika hyvin pysy perässä. En olisi ehkä uskonut. Saa nähdä, miltä kuva vielä näyttää kamerasta myöhemmin. Jees, jatketaan lenkkiä. Lähestytään osareiteistä alkupaikkaa. Ne on tosta ton radiomaston juurelta. Lähtee muutama lenkki ja sit tuolta syvemmästä mettää, niin siellä on vielä muutaman radan lähtöpiste. Kiivetään nyt tänne Antenninmäelle ja lähdetään siitä ottaa joku. Tää lähtöpaikka on ihan tossa Tupurin ton kuntoradan parkkipaikan lähellä. Tässä näkyy nyt esimerkiksi Tammennimme
ei osaa puhukaan. Tässä näkyy Tammenrinne niminen lenkki, niin kuin näkyy. Pikkus on noin rapistunut ja se lähtee tommosella aika reilun dropilla, mennään kattoo. Elikkä se alkaa tämmöisellä aika reilulla dropilla, mutta sen voi tietysti myös kiertää. Mutta täällä on muutamia tämmösiä rakennettuja. Näkyykö tosta? Rakennettuja juttuja. Ei lähdetä nyt mustaa. Mennään yksi tommonen sininen rata ottaen huomioon, että mullakin on ensimmäinen ajokerta yli vuoteen, niin en viitti ihan kaikista hankalimpia vetää. Ja tässä on yksi lähtöpaikka. Antennatec. Tästä lähtee yksi punainen rata, mutta myös sitten tommonen musta. Ja täältä lähtee pari. Siitä on jo taulu kokonaan hävinnyt, mutta me lähdetään tosta liikkeelle tosta Tinkkitorni Endurosta. Ja tästä pääsee myös sitten näille sinisille radoille pitki. Ja sitten tuolla lähtis, tosta on vähän maalit hävinnyt, mutta punainen rata on maitohappo. Lähtee tuolta kulman takaa alaspäin. Mut me ajetaan nyt Tinkkitorni Enduro ja pistää myös drone ilmaan ja katsotaan kuinka kauan se, tai miten se seuranta toimii. Eli voi olla, että tulee jotain pieniä pätkiä videoja, jos pitää sitten drone jostain kaivella, mutta katsotaan miten se pysyy perässä. Valmista. Jäätä, ei mennä siitä. Täytyy väliin vähän katsoa, että pysyykö se perässä. Vielä pysyy. Otti kyllä vähän johonkin oksaa kiinni tossa, mutta nyt tulee pahasti, tulee puita. Vieläks tulee? Kuulostaa siltä. Nyt se jäi johonkin. Pakko käydä hakee. No niin, pistää se uudestaan ilmaan. Medium. Follow. 3, 2, 1. Ja let's go. Vähän rauhallisemmin, se pysyy mukana.
Se yritti, mutta veti täysin puuta päin. Tuossa näkyy. Tuohon otti puuta päin. Muistaakseni mä otin tähän semmoisen vakuutuksen, että mitä vaan käy, niin ensimmäisen vuoden aikana niin saa uuden. Mut katsotaan, kun se edelleen ainakin näyttäisi ihan okolta. No, kokeillaan. Uudestaan ilmaa. Medium. Follow. 3, 2, 1. Nyt tosta tulee vähän tommoista hiljaisempaa pätkää. Katsotaan, pysyykö se mukana. Nyt ainakin tulee aika hyvin. Kuulostaa siltä. Katsotaan, kun lähdetään taas mennä tuonne alaspäin. Pysyykö se messissä? Täytyy mennä vähän rauhallisemmin tuohon, kun tulee toi kevyen liikenteen tie tohon. Et jos sieltä tulee pyöriä tai koiria tai jotain muuta, niin mennään rauhat tästä. Ei tuu. Rone tulee edelleen mukana. Pääsis taas tänne alamäkipätkään. Mennään tästä eka rauhas. Et se katsotaan pääseekö läpi näistä oksista. Jos pääsee, niin voidaan ottaa vähän vauhtia. Jes. Se on mukaan, sitten otetaan vähän vauhtia. Kato, pysyksi perässä. Vähän kyllä joutuu jarruttamaan. Sieltä se tulee kuulostaa ainakin, että on vielä messissä. Ja maali hämöttää. Noin. Oho. Se meni. Hänelläkin maali hämätti, pusikkoon meni. Siellähän se on. Joo, se oli semmonen vähän lyhkäisempi ajelu tällä kertaa. Pitää kohta lähteä taas Keski-Suomeen työreissulle ja ei ole ihan hirveästi nyt aikaa niin sanotusti harrastaa, mutta ainakin vähän pääsi ulkoilemaan, kokeilemaan fillaria, kokeilemaan taas maastopyöräilyä, kokeilemaan jalkaa ja kokeilemaan myös vähän uutta dronea. Jos noihin tupuri-alamäkipätkiin tulee ajelemaan, niin kannattaa olla sellainen varovainen niissä, koska täällä liikkuu aika paljon ulkoilijoita ja koiraulkoiluttajia ja muita siellä, niin ei kannata ihan päämärkänä painaa ja olla ainakin tarkkana niissä kohtaa, missä ei näe pidemmälle eteen, että tuleeko sieltä joku. Niin semmonen ehkä huomio siitä. Meikäläisellä on vielä vähän kiivettävää tonne ylös. Minä kiitän, jos katselit tänne asti videoa. Tykkää, kommentoi, pistä kanava tilaukseen. Ei muuta kuin näkemiin.